Päivää arvoisa kansakunta. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajattelin tehdä teille videon, että miten te saatte säädettyä stretchedin sen jälkeen, kun se yritettiin poistaa. Mutta on vielä tapa, miten tehdä se. Ja mä sain tämän vinkin semmoiselta henkilöltä kuin Forfeni. Siis katsoin hänen YouTube-videonsa seuraavan kanavansa. Mä voin ottaa linkin tonne deskiin, jos sitä kiinnostaa. Mutta mä näytän teille, miten te saatte tämän laitettua. Eli te menette tänne työpöydälle, panette vaan hiiren oikealla klikillä NVIDIA-ohjauspaneeli tuosta. Sitten menette tarkkuuden vaihtamiseen, laitte tuosta mukauta. Mulla on täällä valmiina 1920x1080, poistan se. Joten tehdään luon mukautettu tarkkuus, 1920, ja sitten pystyviivoja kohtaan iskette 800. Tuosta noin. Tätä voi tietenkin säätää moneen suuntaan, voi laittaa sen korkeammaksi tai pieneksi, mitä haluaa. Laitan 800 siihen. Sitten vaan OK. Sitten täältä työpöydän koon sijainnin säätämiseen, niin varmistatte, että se on täällä. Löytyy täältä tarkkuuskoosta tää. Se tarvii laittaa tuohon itse asiassa. Voitte tätä kuvasuhdetta kai. Te voitte ottaa kuvasuhteen tai kokonaan, että sillä on oikeastaan väliä. Mutta se riittää, että se löytyy tuolta. Se riittää tähän. Siihen varmistetaan, että oikeat hertsit siinä. Teillä varmaan 144. Ei tarvitse laittaa mitään korvaa pelien ohjelmien määrittämässä skaalaustilaa. Ei tarvitse mitään. Sitten panette Windows-näppäintä ja R:ää. Täällä tulee tämmönen kohta kun avaa. Kertoo tähän prosentin merkin. Up, data, prosentin merkki. Näkyy tuossa. Sitten teillä aukeaa tämmöinen kansio sieltä. Niin laitte tuosta, painatte tästä updata-kohdasta. Local. Sitten Fortnite Game. Saved. Config. Windows Client. Game User Settings. Teillä on tämmöinen kohta siellä. Teillä lukee tällä hetkellä siellä tämmötteet, resoluutiot. Noin. Tuollakin on ne samat. Ihan sama, ymmärrätte tilanteen, teillä näyttää se täältä. Niin vaaditte nää kaikki 800, eli tää Y, resolution size Y, 800. Noin. Tallenna. Ei tarvi ennen oli, että hei, että laittakaa tätä ominaisuudet koosta, että määritteet vain luku. Mutta oikeastaan tätä vain lukua ei tarvi siihen, kun vaan siihen, että jos te otatte P Disable Mouse Accelerationin pois päältä, niin silloin se pitää laittaa täältä ominaisuudet koosta ja vain luku. Eli mun tarvii laittaa se, mutta teille ei tarvista murehtia, ellei teillä ole tää sama ongelma tai sama asetus. Noin vain luku, sitten mennään forttiin, mennään tämän, mitä se näyttää. Padabim, padabum. Ja tosiaan niin Trustin kanssa on tulossa semmonen juttu, että mä saan tässä jossain puoliin Jimsille semmoinen koodin. Jos te käytte sitä koodia, niin te saatte Trustin kamoista 20% alennusta, mutta mä tein sitä videoista tarkemmin, kun se koodi on käytettävissä. Eli se koodi on Mikkis, mutta se koodi ei mun mielestä vielä ole käytettävissä. Sitten. Mä näytän, mitä tää vielä näyttää. In-game. Tää ei ole ihan hyvä tosiaan kuin vanha stretcheri, mutta tää on ihan hyvä. Mä aion ainakin käyttää tätä itse. Tolta näyttää loppu ja mennään skreativeen iskemään. Tosiaan voin tässä vaiheessa myös mainostaa mun striimausaikataulun. Mä striimaan tosiaan Twitchissä, kuten varmaan suurin osa teistä tietää. Mä striimailen yleensä 3 eteenpäin arkisin. Mutta kun me ollaan Stonnen kanssa ruvettu pelaamaan, niin ainakin tiistaisin ja torstaisin ainakin tulee duo luultavasti 12.6 suunnilleen. Mutta katsotaan, mä en osaa vielä sen tarkempaa sanoa. Todellisen 3 ainakin meikäläinen striima. Ja tätä tää näyttää tosiaan tällä stretcherillä. Mä voin näyttää teille, mitä tää vielä näyttää nativella, mutta mennään vaikka tonne iskemään. Voidaan verrata, mitä tää näyttää stretchedillä ja nativella.
Elikäs tää tota näyttää nyt tällä stretchedillä. Tehdään toho seiniä, niin näette eron. Eli tän verran näkyy nyt tällä stretchedillä. Voitte, että paljon näkyy niinku näitten seinien ulkopuolella tätä aluetta. Tämän verran. Näin. Samassa kohtaa heitän tohon native. Native heitään tohon. Ja sitten vielä tuosta noin. Niin täältä tää näyttää ilman stretchedia. Eli näkyy tota paljon isompi alue tuolla resolla, minkä mä teille näytin. Ja tosiaan tää video on Forfenilta kopioitu, eli ei ole minun keksimäni idea tämä. Ja tää oli kuin Forfenin kaverin keksimä idea vielä, eli kumpikaan meistä ei tää keksinyt, vaan kun Forfenin kaveri on tän keksinyt. Varmaan moni muukin on tän keksinyt, mutta täältä tää näyttää. Noin iso ero siinä. Mutta jees. Toivottavasti tää video teitä auttoi, ja mä varmaan teen videoita tässä lähipäivänä. Mä yritän laittaa videoa noista striimin parhaista matseista, mutta kuten sanoin, mun endgame on vielä sen verran surkea. Kyllä me päästiin Stonten kanssa tänään melkein 450 pisteeseen areenassa, mutta on se meikäläisen endgame, siellä tarvii vielä paljon treeniä, niin ei ole tullut hirveästi videoita siitä, mutta katsotaan. Ehkä tulee jotain tässä lähipäivänä. Jees, kiitos, että katsoitte videon ja tuota Jumalan siunausta. Mutta muistakaa laittaa Itemshopiin pallo 2 koodi. Jees, se on moro.